City Security Partner Oy, eli CSP Security, tarjoaa Helsingin kantakaupungin alueella monipuolista ja luotettavaa turvallisuuspalvelua. Tunnetuin palveluistamme on kiertävä järjestyksen valvonta, joka turvaa jo yli 100 ravintolaa Helsingissä. Kiertävät portsarimme vierailevat säännöllisesti kohteissa näin ennaltaehkäisten häiriöitä. Ravintolaympäristö on vaativa kohde turvallisuutta suunniteltaessa, ja CSP Security onkin saanut henkilökunnalta ja ravintolan asiakkailta kiitosta asiallisuudestaan ja asenteestaan. CSP Security on poliisihallituksen hyväksymä vartiointiliike. Tekninen valvonta tapahtuu vuorokauden ympäri viimeistä teknologiaa käyttävän hälytyskeskuksen kautta. Järjestämme myös korkeatasoisissa koulutustiloissamme järjestyksenvalvojan peruskursseja ja erilaisia voimankäyttökursseja. Kurssimme ovat poliisihallituksen hyväksymiä ja virallisia poliisin lupahallintoon hyväksyttäviä koulutustilaisuuksia niin vartijoille kuin järjestyksenvalvojillekin. City Security Partner on laadukkain turvapalvelu.